Näin poistuu vähitellen konserttiyleisö Oulussa. Madetoja salista on syyskuun 10. päivän ilta, kello on ilta 9 paikkeilla. Ja syksyn konserttikausi alkoi Rautavaaralla teoksella, jossa äänimaisemana olivat linnut Liminganlahdella äänitetyt. Teos, joka on alun perin tehty Oulun yliopiston tohtoripromootioon. Siinä oli siis ihan autenttisia Liminganlahden lintuääniä mukana ja orkesteri soitti lisäksi. Tämä äänimies, häntä ei minun havaintoni mukaan mitenkään nostettu parrasvaloihin estradille, vaikka minusta olisi pitänyt, ehkä se jäi vaan minulta huomaamatta. Sitten toisena teoksena kuultiin Sibeliuksen humoreskeja, oikeastaan kaksi humoreskia, ja ne oikeastaan yhdessä muodostavat Sibeliuksen toisen viulukonserton. Sibelius on ei sellaista säveltänyt, vaan ensimmäisen viulukonsertin jälkeen valitsi viulukonserttien suhteen ainoassa radiohiljaisuus. Toinen viulukonsertti olisi kilpailut itsensä kanssa, vähän niin kuin kävi sitten Tchaikovskille, jolla ensimmäinen pianokonsertto on mestariteos, mutta muut ovat paljon vähemmän tunnettuja, paljon vähemmän esitettyjä, paljon vähemmän kuuluisia. Ja Sibelius muun muassa näiden humoreskien päätösosassa ihan tietoisesti päätti sellaisen oikeastaan sumuiseen, usvaiseen, raukeaan tunnelmaan välttääkseen tätä konserttomaisuutta. Mutta ehdottomasti tätä humoreskisarjaa pidetään viulukonserttona, ikään kuin eräänlaisena Sibeliuksen toisena viulukonserttona. Siinä yhdistyy oikeastaan paljon manner-eurooppalaisen musiikin sävyjä, muun muassa masurkkaa ja gavottia, niissä on tämmöisiä jäyhiä skandinaavisia sävyjä ja sitä Sibeliuksen omaa tyyliä ehdottomasti mukana. Ja Sibeliuksen viulukonsertto, sehän on oikeastaan mustalaissoittoa hyvin mahtipontisin sävyin, mutta teemoiltaan on paljon monimuotoisempi tämä humoreskien sarja. Samoin Sibeliuksen muussakin sävellystuotannossa on havaittavissa se, että se teemojen, sävelaiheiden, niiden lukumäärä, ikään kuin monimutkaisuus kasvaa Sibeliuksen tuotannon loppuvaihetta kohti. Eli Sibeliuksen tuotanto alkaa ikään kuin yksinkertaisemmin teemoin ja aihein, mutta monimutkaistuu, mutta tyylikkäästi ikään kuin tuotannon loppuvaihetta kohti. Sitten illan kolmas teos väliajan jälkeen oli Nielsenin neljäs sinfonia. Muutoinhan Nielsenin viulukonsertto ja kolme sinfoniaa, ne ensimmäiset kolme, niin heijastelevat hyvin paljon 1910-luvun Euroopan nousukautta ja tulevaisuuden uskoa, mutta tässä ensimmäisen maailmansodan teema oli merkittävä tässä neljännessä sinfoniassa. Tosin Tanskahan ei joutunut keskelle näitä sodan kauhuja, vaan Nielsenkin oikeastaan tiedotusvälineistä ja filosofoimalla seurasi tätä ensimmäistä maailmansotaa, mutta kuitenkin teoksen nimi on Sammumaton, se kuvastaa sammumatonta elämän tahtoa, eli semmoisen kuitenkin teos päättyy tähän elämän uskoon.